Hetkiohjaus muurien murtuessa. Ennen kuin aloitan, sanon muutaman sanan ohjeeksi matkaan. Ehkä hiljentyminen herättää tunteita tai tuntemuksia kehossa tai mielessä, mutta ne eivät ole vaaraksi, vaan jos koet ne kuitenkin ylitse pääsemättömiksi tänään, niin voit keskeyttää mietiskelyn koska tahansa. Avaat silmät, heiluttelet sormia tai varpaita ja hengität vielä syvään muutaman kerran ja annat sitten hengityksen palata normaaliksi. Tämä tiedoksi ennen kuin aloitan. Tänään tutkimme joitain uskomuksia, jotka saattavat vaikuttaa mielen tuottamien ajatusten taustalla. Jospa me katsomme, ovatko ne luotettavia vai löytyykö kenties jokin korkeampi totuus, johon voimme tarttua niiden sijaan. Olethan valmis. Lähdetään liikkeelle. Ota mukava paikka istua. Ehkä voit tänään istua jossain aivan uudessa paikassa, asennossa tai vaikkapa uuteen suuntaan kääntyneenä. Missä ikinä valitset ollakaan, asetu nyt mukavasti ja hengitä rauhallisesti hetki. Kaikki ajatukset ja huolet, joita on noussut pintaan, saavat jatkaa matkaansa. Vapauta ne kuin ilmapallot narusta ja jatka sinä hengittämistä. Tänään me tutkimme joitain sellaisista mielen muureista, joita ehkä olemme tietämättämme rakentaneet mieliin ja sydämeen. Aloita tunnustelemalla, mitä tunnet, kun kuulet sanan kasvu. Niin, kasvu. Tunne kehosi reaktio. Ehkä vatsaa kouraisee, kulmat rypistyvät tai käsivarsissa tuntuu kihelmöintiä. Mitä kehossasi tapahtuu, kun kuulet sanan kasvu? Jos tuo tunne, kihelmöinti, rypistys, kouristus, mikä vain, osaisi puhua, mitä se sanoisi sinulle? Sanooko se, pelkään epäonnistuvani? Vai sanooko, en ole tarpeeksi vahva kasvamaan? Vai sanoisiko se, olen jo yrittänyt sitä ja pelkään, että mokaan
No, se voi olla ihan mitä tahansa näistä tai ei mitään tämän suuntaistakaan. Eli mitä kehosi sanoo, kun kuulet sanan kasvu. Ehkä tunnet innostusta, iloa tai helpotusta. Kuten kaikkien tunteiden kohdalla, sinä saat päättää, onko tunteen ääni luotettava tai ei. Joskus tätä voi olla vaikea määrittää yksin, joten kuvittele kukin noista tunteista lohkareena syliisi ja kutsu Jumalaa mukaasi arvioimaan tilannetta kanssasi. Tunne näiden lohkareiden painon sylissäsi. Huomaa, kuinka jotkut kivet tuntuvat kylmiltä ja raskailta. Aivan kuin ne olisi muurattu kiinni olemukseesi ja painavat sinua syvään kumaraan. Toiset kivet taas tuntuvat lähes painottomilta, kuin irtonaiselta hiekalta, joka on valmis murenemaan koska tahansa. Ota nyt yksi näistä lohkareista. Se voi olla se, joka tuntuu olevan kaikkein tiukimmassa, tai ehkä se painavin. Voit valita myös keveämmän. Huomaa kuitenkin, jos tunnet vastustusta irrottamisessa. Anna se silti Jumalalle ja kysy häneltä, uskooko hän sen olevan totta. Huomaa, kuinka jotkut kivet irtoavat lähes itsestään, kun annat niille luvan mennä. Toiset taas vaativat enemmän aikaa ja lempeyttäkin. Hyvin tehty. Anna vielä toinen uskomus Jumalalle ja kysy häneltä, mitä hän ajattelee siitä. No niin, vedä syvään henkeä. Pysähdy. Anna lohkareiden olla. Vaikka universumin Jumala rakastaa sinua ehdottomasti, kaikenlainen haavoittuvaisuus voi olla syvää ja siitä voi olla vaikea päästä irti. Viivy siis hetki hänen suuressa rakkaudessaan ja kuuntele apostoli Paavalin sanoja. Kun kerran olette ottaneet omaksenne Herran Kristuksen Jeesuksen, eläkää hänen
yhteydessä. Juurtukaa häneen. Rakentakaa elämänne hänen varaansa ja vahvistukaa uskossa sen mukaan kuin teille on opetettu. Kaikukoon kiitoksenne runsaana. On tärkeää olla asettamatta sellaisen välittömän parantumisen odotusta tähän mietiskely- ja rukoushetkeesi. Jumalan mielipiteen kysyminen uskomuksistasi ei välttämättä poista ongelmaa tai edes itse epäilyä heti. Katsos, kun elämä on prosessi. Samoin tuo kasvu, josta sinulta kyselin, on prosessi. Kun tutkit syviä uskomuksiasi kasvusta, olet ehkä jo kasvanut hieman lisää tänään. Olet sallinut kivimuurien hieman rakoilla, jotta valo pääsi sisään. Ja kun tuo valo pääsee lämmittämään edes vähän sydämen ja mielen sisäpintoja, se alkaa avartaa tilaa entisestään. Kosteus kuivuu ja vanhat tiukat kiinnitykset halkeilevat. Kasvu, mikä on alkanut, saa jatkua. Voit olla tyytyväinen itseesi, kun otit aikaa katsoa sisäänpäin, jopa ilman tuomitsemista, ja syvensit suhdettasi ikuisen rakkauden Jumalaan. Tätä se on, kun sinä saat kasvaa Jumalan yhteydessä hänen kuvansa kaltaisuuteen. Hengitä vielä sisään rakkautta ja hengitä ulos epäilyjä. Hengitä sisään yhteyttä ja hengitä ulos yksinäisyyttä ja irrallisuutta. Hengitä sisään iloa ja hengitä ulos kaikenlaista turhaa tuomiota. Palaa rauhassa takaisin päivääsi ja tiedä, että Jumala jatkaa hyvää työtään sinussa.